One Ring is an excellent piece of handmade craftsmanship. Let's see how the ring is made. We'll take you to the magical world of the One Ring. Jäljennös ainutlaatuisesta sormuksesta on tehty käyttäen perinteisiä työskentelytapoja. Sormus on hopeaa ja se on päällystetty 24 karaatin kullalla. Sormuksen kaiverrukset on tehnyt taitava jalokiviseppä ja niissä on alkuperäinen haltiakielinen kaiverrus. Jokaisen sormuksen mukana tulee alkuperäisyystodistus. Tämä sormus on ympäröity mystiikalla ja on korvaamattoman arvokas. Tämä ainutlaatuinen sormus on osa Tarusormusten herrasta korukokoelmaa. Ainutlaatuisen sormuksen lisäksi näytämme teille haltiatähden, virallisen haltiariipuksen Tarusormusten herrasta, joten jatka katsomista. Ainutlaatuinen sormus on maaginen ja kaunis koru jokapäiväiseen käyttöön. Se on huomiota herättävä ja vaikuttava. Todistus aitoudesta toimitetaan tämän perinteikkäästi työstetyn sormuksen mukana. Virallinen kopio ainutlaatuisesta sormuksesta on saatavilla nyt, mutta ole nopea, sillä sitä on saatavilla rajoitettu määrä. Tilaa Sormusten sormus heti, erikoishintaan 109 €. Soita nyt 0600 180 60 ja saat sormuksen upeasti viimeistellyssä puukotelossa. Kun avaat kotelon, kuulet klonkun äänen. Soita nyt ja hyödy erikoistarjouksestamme, niin saat ainutlaatuisen sormuksen erityisesti sille tehdyssä puukotelossa hintaan 109 €. Soita 0600 180 60. Did I exaggerate? These are real top products. This jewelry collection is unique and distinguishing. And as you know, ordering is simple. Call 0870 7777 404 and the One Ring will be delivered to your door. Look, this is the special box of the One Ring. And if you call now, we have a special surprise for you. So call 0870 7777 404 right now and order the magic One Ring for £89 only. And there is more. There is another special piece of jewelry which has a major part in the Lord of the Rings, the Even Star, symbol of eternal love. There's a complete collection with terrific pieces of jewelry. Isn't it amazing? They really radiate magic and mystery. Look at this. The Even Star, the pendant of Arwen, the extraordinary beautiful elf princess. The Even Star stands for immortality and is used as a defense against the dark forces. It represents good, support, and never-ending love versus eternal life. Look at the beauty of this pendant. What a charm. A really eye-catching ornament for a special occasion. In fact, it makes every day special. I'm often told I look like Arwen from Lord of the Rings, and with the Even Star the similarity is even more striking. And it's even noticed by strangers on the street too. As a royal fan, this is an excellent way of making me happy. On our wedding day, I wore the Even Star instead of a wedding ring. It sparkled beautifully, and it symbolizes the magic of our eternal love. With the Even Star, I totally made it, not only at work, but also during a special dinner party, or just when I go out. I just think elves are lovely radiant creatures, and when I wear the Even Star, I just think maybe I radiate a little too. This piece of jewelry is just the same as the original. As an expert, I'm just thrilled with this fantastic work of art. Tämä on virallinen kopio haltiatähdestä. Se on huomiota herättävä ja suosittu koru. Hopeinen riipus on erikoisen muotoinen ja siinä on haltiamaista charmia. Hopea korostaa kristalleja. Nämä säteilevät kristallit on tehty aidosta tsirkonista.
7 ovaalin muotoista tsirkonia ja 1 iso pyöreä tsirkoni hopealla kehystettynä. Haltijatähden mukana saat hopeisen kaulaketjun. Look at it. It's a real beauty. The person wearing this should feel very special. The Even Star fits in perfectly with a complete and exclusive collection of Lord of the Rings jewelry. In addition to the Even Star, we also show you the One Ring, the ring which it's all about. So, stay tuned. Haltijatähti on upea koru päivittäiseen käyttöön. Se on huomiota herättävä ja kaunis katsella. Tämän perinteisesti työstetyn korun mukana tulee aitoustodistus. Asiantuntijat todistavat tämän ikuisen rakkauden symbolin oikean näköiseksi. Haltijatähti on hieno lahja itsellesi tai upea lahja erikoisiin tilaisuuksiin. Haltijatähti on kenen tahansa saatavilla, mutta ole nopea, sillä haltijatähteä on saatavilla rajoitettu määrä. Tilaa haltijatähti erikoishintaan 139 €. Soita 0600 1 80 60 ja haltijatähti toimitetaan kotiovellesi. Soita heti, niin saat riipukseen sopivan hopeaketjun ilmaiseksi. Soita 0600 1 80 60. You see, these are real masterpieces. The One Ring, the Magic Even Star, and then that magnificent collection. You just have to order something. And if you call and order now, we have a very special surprise for you. So call right away. 0870 7777 404. Wish, what's in store, honey? Always looking for the best, nicest, easiest and most beautiful products around the world. I'm really happy with it. It's pure quality and craftsmanship. We're really happy. It's absolutely brilliant. It's pure magic. Haluaisitko erikoisen korun, jonka avulla erotut joukosta? Oletko todellinen Tarusormusten herrasta fani? Miljoonat ihmiset ympäri maailmaa ovat langenneet sormuksen lumoon. Nyt tämä ainutlaatuinen sormus on tarjolla kaikille, joten jatka katsomista, koska tämä tarjous kiinnostaa sinua varmasti. Imagine, you can become the proud owner of the One Ring and be part of the fellowship of the ring. Ainutlaatuinen sormus on maaginen ja kaunis koru jokapäiväiseen käyttöön. Se on huomiota herättävä ja vaikuttava. Todistus aitoudesta toimitetaan tämän perinteikkäästi työstetyn sormuksen mukana. The ring's inscription is excellent. I've studied the elf language for a number of years now, and I can testify that it's a piece of pure quality and craftsmanship. Virallinen kopio ainutlaatuisesta sormuksesta on saatavilla nyt, mutta ole nopea, sillä sitä on saatavilla rajoitettu määrä. Tilaa Sormusten sormus heti, erikoishintaan 109 €. Soita nyt 0600 1 80 60 ja saat sormuksen upeasti viimeistellyssä puukotelossa. Kun avaat kotelon, kuulet klonkun äänen. Soita nyt ja hyödy erikoistarjouksestamme, niin saat ainutlaatuisen sormuksen erityisesti sille tehdyssä puukotelossa hintaan 109 €. Soita 0600 1 80 60. I'm often told I look like Aaron from Lord of the Rings,